J.J. Sarva Extiro on näistä juoksukenkien kruunaamaton kuningas. Pehmeä kesäkenkämäinen juoksutuntuma ja pakkasessa kovettumaton EVA-välipohja pitävät huolen siitä, että juoksu on nautinnollista kelistä riippumatta. Pidon turvaavat viisikulmaiset nastat, joka on kiinnitetty siten, etteivät ne pääse irtoamaan missään tilanteessa. Vettä hylkivä, täysin tuulta pitävä ulkopinta pitää jalkasi kuivana. J.J. Sarva Extiro, huippuvaihtoehto kaikkiin olosuhteisiin.